Oikein hyvää huomenta asti ja täällä. Täällä on taas kotima. Jee, pitkästä aikaa. Mikään tosi paljon äiti iskenä kerran kuussa ripettä, niin taas on se pää, kun mä menen käymään äiti iskenä. Matkan lähtö lähenee. Me on tosiaan kassi jo suurin piirtein pakannut. Innolla otan bussi lähtee samaan aikaan kuin ennen, eli 25. Innolla otan taas. Ja muuten, mulla on synttärit tulossa. Mä täytän 24 vuotta. Sunnuntain on oikeat synttärit, mutta en vietä ne lauantaina. Mummo ja täti tulee sitten meidän herkuttamaan. Tämän on varmaan näyttä, mutta tässä on mun ensimmäinen Little Bully nukke. Hän on Fuyu, F-U-Y-U. Todella kauniit siimet, vähän takkuna hiukset. Ei tää paljon, jos mun taitaisi maksaa 15 euroa. Nää nuket on tuo Hedora, pystyy lukemaan vaatteet. Nyt sopii tälle hyvin, niin tosi kaunis tämmönen ihana tyttö. No niin, siinä on matkakassi. Siellä on kaikkea. Minä tän kotona sitten, mitkä nämä on suloset. Että on tiedä, mutta mä sitten kotona. Siellä on mun luuriko kynsikkäät, kuulokkeet. Kännykalaturi, ne pitää jo pakata, niin sitten on kaikki valmiina. No niin, täällä mä oon bussiasemalla. Kello on, paljon se kello onkaan. Kohta tulee on pari 10 minuutin sisä, niin sitten on taas matka kohti vanhempien luo. Vihdoinkin saavuttiin äiti iskelua. Mulla on nyt ollut niinku melkein 3 tuntia, 30 minuuttia aikaa matkusta, eikä on ollut ihan tarpeeksi istumista. Tämmöistä tuhoit on. Nää oli kirppiksen maksa 4,5 euroa. Ei ollut pahinta, se oli tosi suuret, oli pakko ottaa. Maistuu kyllä croissantsia. Ja sitten persikään saa erittäin hyvä yhdistelmä. Matkaan lähden, matkaan lähden, matkaan lähden, matkaan lähden. Mulla menee kirppariin. Tosiaan mä oon matkalla taas kirppikselle. En tiedä yhtä löytyykö se mitään, mutta pitkästä aikaa siellä taas käyn. No niin. Nyt mä tuun kirppiksellä. Katsotaan vielä, mikä tätä mitään. Olisin paljon tämmösiä maalisiponihahmoja. Ne on aika kalliita, mutta olisin tää on tosi ihana maksaa. Tää on tosi ihana. Mitä katsotaan, löytyykö mitään muuta? Ei valitettavasti löytynyt kirppikseltä mitään. Kyllähän sitä löytyy, mutta mie raskin ostaa. Miekään Tokmalli kahti mitä siellä on, että jos Tokmalli ostoksessa ei ole ostettu, niin ehkä en osta jonkun maalitapun ihan monta kirppikseltä. Täällä se ollaan taas. Nukke osas olla. Jee. Mä en taas sain mitä halusin. Se oli alennuksessa mietin se kotona mikä se on. Mä tosiaan raskin ostaa mitä. Tuo Tokmalli ostaa joku L-alennuke. Siinä on Tokulla käyty. Mä ostin sitten semmosen L-supraispaketin. Että mä kuvaan sitten, kun mä aukasin ne kotona. Nyt on kaupungilta tuohon taakse. Kyllä näitä tuli myös siihen. Tämmösen, mulla on näitä 2 mittaria alennuksia 5 euroa, oli tämmösen. Ja sit tosin tämmösen LOL paketin. Avataan tää sit jossain vaiheessa. Niin siinä. Tommonen tuli sieltä toista paketista tämmönen. Mä ihan värinä tää. Ja silleen tosi sulan. Tommonen tyttö, niin se on aivan ihana. Valkeet pisamat ja ruskeat. Siinä on glitteri. Asus ja kodinkolot. Aivan ihana. Täällä mä oon sellainen. Tässä on Simpson Movie ja iskä tekee tuo kanaa. Ja teen itseäni kanasalaattia ja sitten jos on persikkakuutta, saatilehtiä ja kanaa tietenkin. Lähdin vähän uudestaan kipsuttaa tuo kirppari, kun minä kuitenkin ei vaan ne laitte mulle pikurin tuossa. Katteen, että jos se täytyisi joku paita. Siinä vastaa porkkanaa kakkua varten. Tosiaan mä tulin kaupungilta, mä näin mummoa siellä. Mummo osti mulle tämmösen tekokukkaruusun, tosi nätti. Sitten mä ostin tämmösen tämmösen kassin. Sinne mahtui, siinä on yksi yllätys, missä on sen äiti iskätty synttäneeksi etukäteen, mutta mie aukasin vasta huomenna. Teki mun synttärille porkkanakakku ja sitten tehtiin kinkkupaprikapiirakkaa. Tehdään varmaan huomiseksi toinen, jos sukerkki loppuu, että tämmösiä erkkoja on. Okei, tosi hyvä, tässä on salaatinlehtiä, kanapaloja ja persikoita. On älyttömän hyvää, halpaa ja helppoa. Tommosen sen äiti ja iskältä synttäjä. Tää on aivan ihana. En tiedä mikä tää on, mutta tosi suloinen juttu.
Elikkä tämän sain äiti ja iskata synttärään, sä avaat näitä yhdessä, minä yhtä mikä täys on. Mutta avataan ja katsotaan yhdessä. Tämmönen on ihana. Asiassa on se vartalokin. Ihana. Okei, avata siellä lasit. Pysyköhän nää lasit tässä päässä. En mietä mitä saa siihen. No, okei. Eikä tää tulee tästä sarveen tämmönen sarvikoru. Sulla on ihana. Okei, tämmönen se tuli. Moi moi. Tuva. Mieshän äitä iskata näin ihan sormuksen mie. Yleensä koruja pidä, paitsi tää tuntuu lävistyksiä, mutta tää on niin ihan, että haluan pitää äitä iskaa aina mukana ja lippuja. Mukkimis. Täällä mä katson Grinchiä. Mummo ja iskä varmaan tulee kohta ja mun täti tulee sitten. Myös ehkä viettämään synttää ja syödä vähän herkkuja ja kahvitellaan ja sen semmoista. Syksy on tullut, ihan keltaisia lehtiä joka paikassa. Mä mamin kanssa Topmannille. Niin sain mummalta ja tädiltä synttärahaa, niin ihan kohta sitä tätistä. Kiva. Nyt tuotiin äidin kanssa Topmannilta. Mä sain itselleni LOL-palon, se oli 9€, alkuperäinen hinta 18€. Missä oli kyllä hyvä saada, jos katsotaan sitten kotona minkään nukkista tulee. Kykyjä smarkettiin! Tämmönen tuli Topmannilta. 9€ maksoi aikaisempi hinta 18€. Tämmönen nukke siellä tuli. Tosi nätti tämmönen. Tai lumisina se on kumissina ahakin, mutta en oikein saa sitä pysymään. Oli niin suloinen. Noidahan. Tämmönen. Ihan uusi.